Hei vaan kaikille. Tänään meillä olisi tarkoitus käydä perusteita emolevystä. Muutamia tärkeitä asioita, joita pitää huomioida ennen kuin lähdetään sen enempää katsomaan mitään tai muita tuolta emolevyn sisältä. Ensimmäinen asia, kun me lähdetään tarkastelemaan emolevyä, on löytää emolevyn tyyppi, malli, valmistaja. Ja nämä kaikki löytyy sitten tänne levyyn laitettuna. Joko sillä tavalla, että ne on helppo löytää, tai sitten voi olla vähän vaikeampikin joskus löytää. Tässä tapauksessa erittäin selvästi täällä on kirjoitettu tuonne jo suoraan, että kysymyksessä on Intelin levy. Ja sen jälkeen sieltä löytyy sitten vielä numerokirjainsarja, joka kertoo sitten tämän kyseisen levyn tyypin. Eli tämä etsitään ensimmäisenä. Sen jälkeen, kun on löydetty tämä, niin meillä on aika helppoa lähteä sitten katsomaan, mitä kaikkia komponentteja tuolla emolevyllä on. No nyt minä näytän näitä komponentteja muutamia kappaleita täältä, en toki kaikkia, mutta ehkä tärkeimpiä asioita. Lähdetään ensimmäisenä vaikkapa täältä prosessorista, joka sijaitsee täällä. Nähdään on tuuletin. Tuulettimen alla on jäähdytysrivasto ja sitten jäähdytysrivasto alle tuonne piiloon jonnekin niin menee prosessori. Ja prosessori on sijoitettu sille sopivaan kantaan ja tämän kannan kautta sitten kaikki tieto johdetaan tuonne emolevylle eri paikkoihin niin muistiin kuin IO-väylillekin. Tuo tuuletin ja jäähdytysyksikkö, eli tämä rivasto, ovat siellä sitä varten, koska prosessorissa kun tapahtuu liikettä, eli siellä atomit liikkuu eestakaisin, niin se aiheuttaa myös lämpöä. Ja lämpö pitää johtaa pois, muuten prosessori tuhoutuu. Hyvä. Sen alta löytyy sitten täältä toinen tärkeä kohta. Ja tässä näkyy myös, että siellä on jäähdytysrivasto, ei tosi niin massiivinen kuin tuossa prosessorin kohdalla. Tämän alta löytyy emolevyn piirisarja. Ja piirisarja on sitten se asia, mikä huolehtii tämän emolevyn toiminnoista. Esimerkiksi jos te menette tämän emolevyn valmistajan sivuille, niin sieltä saattaa löytyä piirisarjalle mahdollisuus päivittää sitä. Silloin tämän jäähdytysrivaston alla olevaa piirisarjaa muokataan eli päivitetään. Nämä on ehkä kaksi emolevyn tärkeintä komponenttia. Prosessori ja piirisarja. Toki sieltä löytyy monta muutakin. Käydään muutama väylä tässä läpi. Täällä näkyy tämmöinen musta, pitkä liitin, sitä kutsutaan väyläksi, ja vähän lyhyempi musta liitin, sitäkin kutsutaan väyläksi. Ja sitten 2 kappaletta tämmöistä valkoista liitintä, väyliä nekin. Musta pitkä liitin on nimeltään PCI Express, samaten kuin tämä lyhytkin PCI Express. Näillä kahdella on se ero, että tämä lyhyt on yksinkertainen, eli se tuottaa sen normaalin nopeuden, mikä PC Expressillä onkin. Sen sijaan tämä pitempi on X16, eli se tarkoittaa sitä, että se on 16 kertaa nopeampi noin teoriassa kuin tämä toinen. Sitten täällä on meillä vähän vanhempia liittimiä, 2 kappaletta, ja nämä on sitten ihan normaalia PCI-liittimiä. PCI Express-väyliä käytetään pääsääntöisesti semmoisiin laitteisiin, lisäkortteihin, joissa tarvitaan suurempaa sisäänmeno kautta ulosmenonopeutta. Eli yleensäkin tämmöisessä tilanteessa on kysymyksessä näytön ohjain. Näihin sitten voidaan liittää erilaisia muita lisäkortteja. Ja kun ollaan näissä väylissä, niin hypätään suoraan tänne toiselle puolelle. Täällä meillä näkyy kans 2 tämmöistä liitintä. Ja nyt kysymyksessä on muistiväylät. Muistiväylät ja nämä liittimet on tarkoitettu siihen, että tähän laitetaan sitten RAM-muistikampa. Ja
pienet valkoiset tämmöiset napsuttimet on täällä päissä. Nämä on sikäli tärkeitä, että aina kun liitetään kampa tänne, niin pitää huolehtia, että se menee tarpeeksi pohjaan ja nämä napsuttimet täältä ottavat se kiinni ja pitävät kiinni. Jos se jää huonosti tänne kiinni, niin meille voi tulla ongelmia muistin kanssa. Käydään muutamalla sanalla läpi, sitten täällä näkyy näitä kaapeleita, iso kasa. Lähdetään täältä nurkasta, niin tuossa näkyy sitten meillä kaapeleita, ja kun seurataan kaapelia, ne menee sitten tuonne etupaneeliin. Näissä on sitten taas tärkeä se asia, että meillä on se emolevyn ohjekirja, emolevyn manuaali, josta me nähdään, että mikä kuuluu mihinkin liittimeen. No tässä tapauksessa mä esimerkiksi tiedän, että täältä tulee tuonne etupaneeliin äänisovittimelta tietoa, sinne tulee USBlle tietoa tuonne, mutta nämä kaikki käy selville, kun meillä on se manuaali. Eli näillä yleensä viedään ulospäin näillä pienillä kaapeleilla tietoa se koteloon, samaten täältä. Näillä taas sitten on tässä tapauksessa sillä tavalla, että sieltä menee kiintolevyn merkkivalo, sieltä menee sammutus kautta käynnistykselle merkkivalo, sieltä menee myös lämminkäynnistykselle. Sitten me hypätään tuommoiseen kaapeliin, joka näkyy tässä punaisena. Kysymyksessä on 100-kaapeli, ja 100-kaapeli menee sitten, täällä on 4 kappaletta liittimiä, menee 100 väylään. Ja 100 väylä taas on uudempi väylä hivenen verran kuin aikaisempi IDE-väylä, joka löytyy tuossa. Se on nopeampi, huomattavastikin nopeampi kuin IDE-väylä. Ja tällä on tarkoitus, että se liitetään sitten täältä esimerkiksi massamuistiin. Massamuistiahan meillä voi olla magneettista tai sitten sähköstä. Magneettinen massamuistihan on muisti, jossa pyörivälle levylle tallennetaan tietoa niin, että se tieto tallentuu sinne magnetismin avulla. Käytetään plus- ja miinuspäitä hyväksi sieltä. Hidasta, mutta toimivaa. Nykyään ollaan hiljalleen siirtymässä sitten SSD-muistiin, eli sähköiseen massamuistiin. Ja se on huomattavasti nopeampaa, koska siellä ei ole liikkuvia osia. Joka tapauksessa näistä väylistä saadaan sitten tulemaan se tieto sinne massamuistiin. Samoin tänä päivänä on myös yleistynyt se tilanne, että meiltä on suurin osa valmistajista myös valmistaa DVD, Blu-ray-asemat niin, että ne on 100 väylää sopivia. Aikaisemmin, kuten tässä esimerkiksi, niin on DVD-asema sitten täällä ihan puhtaasti IDE-väylässä. Tuossa löytyy sitten, kun näistä kaapeleista puhuttiin ja moniväristä, niin tärkeä liitin, koska tällä liittimellä tuon sitten virtaa eri komponenteille. Muun muassa prosessorille, prosessorituulettimelle, emolevyn piirisarjalle, joka puolelle. Eli hyvin tärkeä, se tulee täältä sitten virtalähteestä tuo virta. Vielä yksi komponentti tuolta, jonka haluan kertoa ja joka on tärkeä komponentti, vaikka se näyttää vähän mitättömälle. Täällä on kiiltävä pieni patteri. Patterin tarkoitus on se, että kun meillä on täällä emolevyllä sijaitseva BIOS, jota käytetään sitten käynnistyksessä, niin osa tiedoista, jotka on BIOSissa, on kiinteästi poltettu, eli niitä ei pysty muuttamaan, mutta osa on sillä tavalla, että niitä pystytään päivittämään. Ja nämä päivitettävät tiedot on sitten sellaisia, että jos me ei niitä jollakin tavalla virkistetä, niin ne poistuvat sieltä. Ja sitä varten tämä patteri on täällä, että se tuo sitten BIOSille virtaa ja virkistää sitä, eli säilyttää sen tiedon sieltä. Jos meillä patteri loppuu, eli tyhjenee, niin se huomataan siitä, että meillä esimerkiksi järjestelmän kello nollautuu. Eli siitä järjestelmän kellosta tulee se vuosiluku, se päivä, se kuukausi, joka sinne on alkuperäisessä kiinteissä asetuksessa määrätty.
Siitä on helppo tunnistaa, jos batteri loppuu.